niin Pirkanmaan vahvistus vs PK-seudun homo. Pirkanmaan vahvistus vs PK-seudun homo. Jeeps! Round 1, fight! Oh shit! Hei, tohon kyykkyyn. Moi! Jep, me ollaan avioerossa. Mistä arvasit? Meillä oli sama idea yhtä aikaa. Nyt nukkumaan ja heti paikka. GN valmiiksi. Rosenblink. Juu. Mä jäin vitun paskaan paikkaan. Näkiks joku tota? Näin, mä näin. Vittu, nyt voi pyrkää. Ikkunasta joku. Hei! Menkää. Joku! Sakan. Good. Nois. Toi nauru teki tosta 5 kertaa paremmin. Kaakaan. Mun silti lot tässä B-llä vie, jos sä oot hämmät niitä kuitenkin kaksi. Yks saitti. Yks valo suoraan ilma. Mitä vittua tää nyt meinaa? Mitä? Saitte ja... Ai vittu, ne on 3. Kaikki käsin. Hyppää ja tapassa. Ruoho tuoksuu niin hyvältä. Noniin, voi vaan puskea puukko kädessä. Ammo. Ei vittu, sä oot vittu! Et sä oot tosissas! Ihan älytöntä. Siinähän se. Ai oikeesti oli. Mä vittu samoin. Se ei ollu vihu. Mä pääsen selkään. Voisin ottaa sen puukella, mutta se oli vielä parempi, että se kääntyi kattoon. Voisit sä itse granaatin ja se kuoli siihen. Se oli vielä parempi. Outside. Vampi. Mä taisin dinkkaa sitä. No mä heitän granaatin. Se lasi. Mika saitti. Me ois muuten kuollut siihen granaatin. Niin olis vittu, kun et ois tappanut sitä. Toi ois ollut 3. Voi vittu, wasabi! Apsia. Saitti vika. Joo, kiitti äijä. Ei osunu ees. Osui itseasiassa paremmin kuin mitä mä kuvittelin vaan. Vittu, mikä käännös. Kyllä tää nousi. Se oli nouskupäin. Se ei vaaks jätkä vikalla, niin... Älä jaksa. Ei mitään! Someone has to fucking flip the burgers, dumbass! Wuffelilla on oikeesti oma naama sen Steam-profiilikuvana. Tottakai! Mennääs tytöt, mennääs. Naisen paikka on keittiön uunissa! Sitten joku saattaa puskea sieltä vasemmalta. Varo siitä laatikkoa jää, se on siinä sit ihan varmasti. Mutta saattaa tulla, jo sieltä se tulee. Niinhän sieltä, mä sanoin. Anteeksi, kun tossa just oli edes ihan jäätävästi kakkaa. Just! Mitä mun asenne on ollut? Joo, mä näin ton kanssa. Mitä helvettiä? Oliko toi glitsi vai oliko se laki vai mikä vittu se oli? Tää kärryy. Noni, katotaan.
It's defusing! Toinen vastaisku! Mä yritän peittaa tonne kun meen lanaa. Tää on vähän ehkä paljon. Ei! Etsikää kusella. Vittu, antakaa mun nyt plänttää ihan oikeesti. Juu, lähtisi rotaan ite. Ilmanen avikko. Ei vittu! Siin palatsi alla, under palas. Lähes nousko. Ei! Ei! Se on lobby. Low low, hit in the leg. Se on oikealla, ninjaspotti. Se on ihan vitun lobby. Jep. Ets. No niin, hyvä Eero! Samalla mitalla. Mitä? Kaikki tapahtunut salun läpi. Juuu! Kari Tapio vetää autolla. Meitsi lähtee täällä Vespalla midiin. Nyt on ennenkin ollut tässä. No, se. Ei mitään hätää. Ei mitään. Ei vittu, mä kaanoin vedet mun närpäimistä ja switchin päälle. Kävi ihan vitu huonosti, kattokaa tätä. Ei teknologia hajoo vedestä, niihin voi ihan huoletta kaataa vedet päälle, ei oo mitään hätää. Tää vaan painaa A-ta pidempään kuin mitä mä painan sitä. Hyvä elämä. Tek 9 ryysi A. Katon tollei! Ei, se vittu ei kävelly vasemmalle, ei helvetti. Kuomia. Ei vittu, kävele! Joo, upota se näppäimistö riisiin, mitä sä aina meinaat. Vittu, ei mulla on noin paljon riisiä. Vittu, kun se kävelee vasemmalle. Näittekö se ton? Ei vittu. Se on Heikki, joka puhuu tolleen hiljaa, et se häiritä CS:ään. Niin, sä puhut CS:n aikana asiaa ja sitten kun mä viimeks vaan mutesin sut CS:n ajalta, sieltä tuli vaan bros before hoes ja äijä liivas. Mä oon ihan vitu vihanen! Mä oon ihan vitu vihanen! Minne mitä? Vittu se lens korkealle. Saitti vika.